Joo, tervetuloa ilmastonmuutoksen vaikutukset hämäläismetsiin tietoiskuun. Tosiaan tämän tietoiskun esitysosuudet, puheenvuorot tullaan tallentamaan ja näissä esitysosuuksissa menee noin 45 minuuttia ja sen aikaa toivomme, että pidätte mikrofonit ja kamerat kiinni. Sitten tähän tietoiskun loppuun on varattu noin 15 minuuttia aikaa kysymyksille ja keskustelulle. Ja sinä aikana voitte sitten myös käyttää kameraa ja mikrofonia. Ja koko tämän tietoiskun ajan niin kysymyksiä ja kommentteja voi sitten laittaa tuonne chat-kenttään. Minun nimeni on Kaisa Tuominen ja työskentelen Laapa-ammattikorkeakoulussa ilmastonmuutokseen varautumisen parissa. Tämän tietoiskun järjestää Hämeen ilmastoturvahanke ja Askeleet ilmastonmuutokseen varautumiseen hanke yhteistyössä. Hämeen ilmastoturvahankkeessa ollaan nyt muutama vuosi tiedotettu ilmastonmuutokseen ja sään ääri-ilmiöihin varautumisesta Hämeen maaseudun asukkaille ja metsänomistajille. Ja sitten Askeleet ilmastonmuutokseen varautumiseen hankkeessa tiedotetaan ilmastonmuutokseen sopeutumisesta ja varautumisesta Päijät-Hämeen kuntien työntekijöille ja päättäjille sekä luodaan sitten työkalu kuntien varautumisen tueksi. Tämä Askeleet-hanke jatkuu vielä tuonne helmikuulle 2025. Ajattelin aloittaa tämän tietoiskun kertomalla vähän, mitä ilmastonmuutos on ja miten se näkyy täällä meillä Etelä-Suomessa. Ja niin kuin me kaikki tiedetään, niin ilmasto lämpenee ja ilmastonmuutosta me ei voida enää pysäyttää, mutta ilmastonmuutosta voidaan kuitenkin vielä hillitä parhaamme mukaan ja näihin tuleviin ennustettuihin muutoksiin voidaan sopeutua. Ilmastonmuutos tuo mukanaan sekä hitaasti kehittyviä ilmastonmuutoksia, kuten yleistä lämpenemisyyttä, sateisuuden lisääntymistä ja merenpinnan nousua, sekä lisääntyviä äkillisiä sään ääri-ilmiöitä, kuten rankkasateita, kuivuus- ja hellejaksoja. Ja sitten näihin muutoksiin varautumalla ja sopeutumalla voidaan vähentää riskejä, joita tämä muuttuva ilmasto ja sään ääri-ilmiöt aiheuttavat. Me voidaan esimerkiksi poistaa sellaisia puita, jotka uhkaa kaatua myrskyssä kiinteistöjen päälle. Tai me voidaan rakentaa sellaisia hulevesiratkaisuja, joilla estetään rankkasateiden aiheuttamaa tulvimista. No miten ilmastonmuutos sitten näkyy meillä täällä Etelä-Suomessa? Ennusteiden mukaan kevätaikaan maaperän pintakerroksen kuivuus tulee yleistymään ja kevättulvat tulisivat vähenemään. Kesäaikaan sitten taas helteet tulee yleistymään, kuumenemaan ja pitenemään. Nyt me ollaan muutama vuosi säästytty täällä Suomessa vielä sellaisilta huippuhelteiltä, mutta moni varmasti luki kesällä uutisista siitä, miten Keski-Euroopassa oli tosi kovia ja pitkiä hellejaksoja. Myöskin meillä Etelä-Suomessa niin erittäin kuivia kesiä saattaa jatkossa esiintyä. Ja sitten taas toisaalta rankkasateiden arvioidaan voimistuvan ja nämä sitten lisää kaupungeissa hulevesitulvien riskiä ja maaseudulla ja metsissä niin huuhtoo sitten ravinteita ja maa-ainesta vesistöihin. Ilmastonmuutos näkyy Etelä-Suomessa erityisesti meidän talviolosuhteissa. Talvet tulee lämpenemään suhteessa enemmän kuin kesät ja on ennustettu, että ankarat pakkaset tulevat vähenemään. Ja tämän lämpenemisen myötä niin se talviaikainen lämpötila vaihtelee yhä enemmän nollan molemmin puolin, lisäten sellaista sulamis-jäätymissyklisyyttä, mikä sitten lisää liukkautta ja tarvetta tiestön hoidolle. Sateet tulee yleistymään erityisesti talvisin
Sadepäivien lukumäärä tulee kasvamaan ja sade voi sitten lämpötilasta riippuen tulla joko vetenä tai lumena. Talven pituuden on arvioitu lyhenevän, eli lumipeitteinen aika lyhenee ja lumen määrä tulee myöskin keskimäärin vähenemään, erityisesti Etelä-Suomessa. Toisaalta sitten taas runsaat lumisateet voivat lisääntyä. Esimerkiksi täällä Tampereella on tullut 35 senttiä lunta suurin piirtein ihan muutamassa vuorokaudessa. Maaperän roudan syvyys vähenee ja routa-aika lyhenee. Tällä sitten on vaikutuksia juurikin niiden puiden kaatumisherkkyyteen ja sitten myös tiestön kuntoon ja esimerkiksi metsä- tai puukuljetuksiin. No sitten vesistöjen jääpeitteinen aika ohenee, jääpeitteinen aika lyhenee. Tällä voi olla vaikutuksia joidenkin kalojen lisääntymiseen ja talviharrastusmahdollisuuksiin. Ja sitten tämän lämpenemisen ja lisääntyvän sateisuuden myötä niin talven aikaiset tulvat tulee todennäköisesti lisääntymään. Lisäksi sään ääriilmiöissä arvioidaan tapahtuvan muutoksia niiden voimakkuudessa tai esiintymisajankohdassa. Sitten mä päästän ääneen Jari Toivoniemen Suomen metsäkeskuksessa. Hän on tässä Hämeen ilmastoturvahankkeessa toiminut hankeasiantuntijana ja kertoo teille enemmän sitten näistä vaikutuksista metsiin. No niin, kiitoksia Kaisa. Tosiaan Toivoniemen Jari täällä äänessä Suomen metsäkeskukselta ja tosiaan ollaan tuon Metsänhoitoyhdistys Päijät-Hämeen kanssa tehty nyt tämmöistä metsällistä sisältöä tähän Hämeen ilmastoturvahankkeeseen ja laitan tuosta jaon päälle ja samalla kameran pois, niin pysyy nämä yhteydetkin vielä toivon mukaan sitten auki ja huikkaatko sitten Kaisa, kun teille näkyy? Joo, nyt näkyy. No niin. Metsien elinvoimaisuus. Kiitos. Eli otsikko oli tämmöinen metsien elinvoimaisuus, kaarnakuoriaiset ja muut metsätuhot. Ja iltapäivän teemana ilmastonmuutoksen vaikutukset hämäläismetsiin. Ja lyhyesti Suomen metsäkeskuksesta, joka minun työnantajani on. Me ollaan valtakunnallinen organisaatio. Toimitaan 5 palvelualueella ja tehtäviin kuuluu metsälakien valvontaa ensinnäkin. Meille lähetetään metsänkäyttöilmoitukset, kun halutaan niitä hakkuita tehdä metsissä ja me seurataan sitten, että nämä tehdyt toimenpiteet toteutetaan sitten metsälakien mukaisesti. Ja kerätään metsistä tietoa ja jalostetaan sitä sitten metsänomistajien käyttöön. Meillä on tämä metsään.fi-palvelu, josta jokainen metsänomistaja voi käydä sieltä oman metsän tietoja tarkistelemassa. Ja 6 vuotta on tällä hetkellä se aika, missä mennään nyt sitten koko valtakunta läpi, että meillä alkoi uusi niin sanottu inventointikausi, että edellinen kesti 10 vuotta ja nyt on vähän sitten tiivistetty tahtia. Voidaan sanoa, että se on nyt metsäalalla, voidaan puhua melkein niin kuin reaaliaikaisesta tiedosta, jos se on 6 vuotta, että se on tuoretta. Ja tätä tietysti sitten vielä jalostetaan näillä toteutustiedoilla ja muilla. Myös sitten metsiin perustuvien elinkeinojen edistäminen ja metsänomistajan neuvonta on meillä yhtenä työlajina ja toimintaa ohjaa ja rahoittaa maa- ja metsätalousministeriö. Joo, Kaisa kävikin tuossa jo ilmastonmuutoksen vaikutuksia läpi. Mulla on tuossa pari tuommoista karttaa. Tämä vasemmanpuoleinen näyttää nyt sitten ensin että miten on tultu tuolta 1961 vuodesta 2019 vuoteen asti, miten ilmasto on sinä aikana muuttunut. Ja huomataan, että tässä käytetään nimenomaan tätä tehoisaa lämpösummaa. Tehoisan lämpösumman
kartat. Tämä eteläinen Suomi alkaa hehkuun aika punaisena jo. Ja nyt sitten toinen kartta, se perustuu myös näihin Ilmatieteen laitoksen tuottamiin aineistoihin. Tämä on Tapion karttoja, missä sitten kuvataan, että miten odotetaan, että jos tämä skenaario RCP 4.5 toteutuu nyt sitten, että miten tehoisa lämpösumma kehittyy ensinnäkin vuoteen 2039 ja sitten 2069. Että edelleen vaan aletaan niin hilautumaan ylöspäin tämän lämpenemisen suhteen. Ja joku arvio oli, että Suomessa vallitsisi vuosisadan lopussa sitten tämmöinen sanotaan Etelä- tai Keski-Saksan ilmasto, jos tätä tahtia mennään. No mitä sitten ilmastonmuutos merkitsee meidän metsille tai ylipäätänsä kasvustolle? Kaikkihan ei ole aina huonoa, mitä tapahtuu, eli myös tämmöisiä positiivisia vaikutuksia huomataan, eli esimerkiksi kasvukausi pitenee. Myös puuston kasvu kiihtyy, kun ilmassa on enemmän hiilidioksidia, niin sanotaan, että planeettakin alkaa vihertymään enemmän, eli sitä myös käytetään kiihtyvämmin. Ja kasvava puusto sitoo myös sitten enemmän hiilidioksidia. Ja arvioidaan myös, että puiden kasvuun lähtö ja kukinta aikaistuu, ja se olisi sitten täällä plussan puolella. No, miinuksen puolella on tietysti, mitä jo Kaisakin esitteli, erilaiset myrskytuhoriskit. No, sienituhoriskit kasvaa, jos meillä sanotaan, että talvet lyhenee ja tulee tämmöisiä, niin kuin nyt muutamana syksynä on ollut ja tuntuu, että syksy vaan jatkuu, niin tällöin tämmöinen sienituhoriskien leviäminen on iso. Myös hyönteistuhojen odotetaan lisääntyvän ja sitähän on nyt nähtykin jo, että näin tapahtuu. Ja erilaisia tulokas- ja vieraslajeja odotetaan, että on tulossa lisää. Mäntyankeriainen on sellainen, mitä on odotettu pitkän aikaa, että milloin se leviää Suomeen tuolta Aasiasta päin. Ja niitä on tavattukin, mutta ne on saatu tuhottua. Ne on yleensä ollut tämmöisissä puisissa pakkausmateriaaleissa, trukkilavoissa ja muissa, mutta tästä on muutama vuosi, kun Vantaalla löydettiin ihan sattumalta tämä Aasian runkojäärä, joka on koivulle uusi tuholainen, ja tämä ilmeisesti onnistuttiin sitten hävittämään, mutta se oli jo pienen populaation kerennyt sinne tekemään. Ja tietysti meidän puut on sopeutunut siihen, että meillä on 4 vuoden aikaa, ja jos nyt näyttää, että nämä alkaa lauhtumaan, niin niillä on ne omat vaikutuksensa sitten puiden talveentumiseen ja myös kasvuun lähtöön. Ja on arvioitu myös, että havupuiden taimien selviytyminen talvesta vaikeutuisi ja keväillä, jos on pitkiä kuivia kausia, niin sitten myös taimien selviäminen niistä voi olla haastavaa. Ja mitä sitten pitkän aikavälin aikana tapahtuu, jos nämä riskit ja muutokset konkretisoituu, niin on selvää, että puulajisuhteet alkaa muuttumaan täällä eteläisellä alueellakin ja sitten tietysti sitä myötä myös nämä puun käyttömahdollisuudet muuttuu. No, sitten on vähän dataa sekä Päijät-Hämeestä että Kanta-Hämeestä. Kun sanotaan, että kuusi on erityisen herkkä ilmastonmuutokselle jo siitä syystä, että jos talvella ei ole routaa ja kuusella on nämä pintajuurot, niin ne on arkoja myrskyille ja myös sitten arkoja kevätkuivuudelle tai kesäkuivuudelle ja helteelle, niin miltä näyttää meidän molempien Hämeiden metsät sitten. Ja kyllähän se kuusi täällä on se pääpuulaji molemmissa maakunnissa. Päijät-Hämeessä ehkä vielä vähän selvemmin kuin tuolla Kanta-Hämeen puolella. Kanta-Hämeessä on myös mäntyvaltaisia puustoja aika lailla. No, tämä ei nyt sillä tavalla ole huono uutinen, koska me ollaan Kanta- ja Päijät-Hämeessä rehevillä kasvupaikoilla, eli tämä on osaltaan myös sitä kuusen kasvatusmaakuntia molemmat, mutta
On selvää, että myös näitä erityisesti sekapuustoja pitäisi ruveta nyt tulevaisuudessa kasvattaa ja lehtipuiden osuutta, rauduskoivun osuutta pitäisi lisätä huomattavasti. Siinä on tietysti ne omat riskinsä. Niitä ei voi kiistää, etteikö täällä olisi sitten hirvieläintuhot hyvin haastava männyn ja koivun lisäämiselle. Tässä puhutaan Päijät-Hämeen metsätalousmaan omistuksesta omistajaryhmittäin. Pinta-alaa Päijät-Hämeessä noin 410 000 hehtaaria ja yksityiset metsänomistajat on se suurin omistajaryhmä. Mutta sitten tuolla ylimpänä nyt näkyy niin kuntien omistuksessa noin 17 000 hehtaaria metsää, että sekin on ihan merkittävä metsän omistus, pikkusen päälle 4%. Ja täällä on sitten seurattu on kuolinpesien omistuksessa olevia ja muita yhteisöjä. No, omistustiedossa puutteita. Nämä tiedot Maanmittauslaitoksen tietoihin, mutta myös sitten meidän asiakastietojärjestelmän tietoihin, että aina löytyy jonkun verran jotakin häikkää niin Maanmittauslaitoksen tiedoissa kuin sitten tuolla meilläkin, että löytyy puutteellista tietoa. Tässä on tultu hyvin paljon alaspäinkin tässä luvussa. Kuulin, että se on ollut yli 5% koko valtakunnassa, mutta nyt lähennellään jo 3%. Ja tosiaan melkein joka kunnassa jonkinlainen metsäomaisuus Päijät-Hämeestä löytyy. Ja sitten vastaavat luvut Kanta-Hämeessä. Kanta-Hämeessä hieman pienempi tuo metsämaan pinta-ala tai metsätalousmaan pinta-ala 350 000 hehtaaria ja siellä kunnat tai kuntainliitot omistaa 10 000 hehtaaria metsää, 3% pinta-alasta. No tässä kohti on tietysti hyvä jo käydä vähän niitä hyvän metsänhoidon vinkkejä, eli millä tavalla nyt sitten erilaisiin metsätuhoihin pystytään vaikuttamaan. Ja tuossa on 6 kohdan lista ja oikeastaan kaikki tähtää siihen, että vahvistetaan sillä metsänhoidolla metsien tuhon kestävyyttä. Huolehditaan ja seurataan sitä kasvukuntoa ja metsien terveyttä ja reagoidaan niihin alkaviin kasvukuntoa ja terveyttä heikentäviin oireisiin. Huonokuntoisia metsiä ei kannata hirveän kauan ja vanhoja ränsistyneitä metsiä pitää pystyssä, että kyllä ne kannattaa uudistaa ripeästi sitten jalostetulla viljelymateriaalilla. Ja käytetään niitä metsänhoitosuositusten mukaisia metsänhoitotoimenpiteitä. No nyt sanotaan, että suometsissä tämä jatkuvan kasvatuksen menetelmät olisi kaikista paras, mutta se on minun mielestä kyllä ihan käyväinen menetelmä myös, jos puhutaan tämmöisistä kuntien monikäyttömetsistä, ulkoilumetsistä tai virkistyskäyttömetsistä, niin tämmöiset pienaukkohakkuut tai sitten jatkuvaan kasvatukseen tähtäävät hakkuut, niin soveltuu sinne myös. Ja se, että pyrittäisiin myös sitten huomioimaan tätä monimuotoisuutta, lisätään sekapuustoisuutta ja toteutetaan näitä luonnonhoidon toimenpiteitä ja säästetään nämä arvokkaat elinympäristöt ja riistametsää hoidetaan sitten laadukkaasti vesien suojelu huomioimalla. No nyt tässä Luonnonvarakeskuksen raportti metsätuhot vuonna 2020. Tässä on Päijät- ja Kanta-Hämeen tilastot, perustuu valtakunnan metsien inventoinnin 13. kierrokseen ja hehtaareina esitetään. Tässä nimenomaan metsikön metsänhoidollista laatua alentavia tekijöitä Päijät- ja Kanta-Hämeessä. Kanta-Hämeen pylväät on ruskealla ja sitten Päijät-Hämeen vihreällä. Tässä on ollut kasvua jonkin verran sitten valtakunnallisesti vuodesta 2019. Yleisimmät nyt sitten on ollut nuo lumi- ja hirvituhot valtakunnallisesti ja
Päijät-Hämeessä on ollut hirvituhoja jonkin verran ja sitten lahottajasieniä, jotka on aiheuttanut sitten metsänhoidollista laatua alentavia tekijöitä. Ja Kanta-Hämeen puolella on sitten sattunut myrskyjä, eli siellä on ollut tuulituhoja ja myös sitten hirvituhoja. Jostain syystä juurikääpää tai kirjanpainajaa nyt ei ole sitten näihin tilastoitu, että eikö ole sattunut siellä koealoilla olemaan, vai mikä mahtaa olla sitten syynä, mutta tällaiset tekijät vuonna 2020. Ja kun metsätuhoista puhutaan, niin metsätuholaki velvoittaa huolehtimaan metsänomistajia siitä metsän terveydestä. Ja metsätuholain tavoitteena on tietysti ensinnäkin niiden tuhojen rajaaminen ja vähentäminen ja sitten tietysti tämmöisten seurannaistuhojen minimointi. Ja puutavaran ja vahingoittuneiden puiden korjuu pitäisi suorittaa sitten määräaikoihin mennessä ja talvikaudella tehdyissä hakkuissa, ja tämä tarkoittaa nimenomaan havupuita, mitä tässä esitetään, niin talvikaudella tehdyt hakkuut, niin täällä eteläisellä alueella ne pitäisi männyn osalta kuljettaa pois sieltä metsästä tai välivarastolta heinäkuun alussa, ja kuusella se on sitten heinäkuun puolessa välissä. Ja koskee myös sitten näitä vahingoittuneita puita, onko ne tuulenkaatoja, lumenmurtoja, ja yksi mikä siihen lasketaan myös mukaan, niin on tuoreet kirjanpainajiskeymät kuusilla. Ja tuo tarkoittaa, että kuusilla sen 10 kuutiota hehtaarilla ylittävän osan pitäisi poistaa, ja samoin männyllä sitten 20 kuutiota se ylittävä osuus pitäisi poistaa ja se on kesäaikana 30 päivän kuluessa mennyt sitten siitä, kun ne on kaatunut. Ja samaten kesäaikaisissa hakkuissa se aikamäärä on 30 päivää. Ja havupuuvaltaisissa metsissä tämä kantokäsittely sulamaa-aikaisissa hakkuissa täytyy sitten tehdä. Ja aikaisemmin puhuttiin, että se olisi äitienpäivästä isänpäivään, mutta nyt uudessa metsätuholaissa huomioidaan sitten vähän tarkemmin näitä kelien muuttumisia, ja niitä voidaan soveltaa tässä kantokäsittelyssä. Ja tietysti metsänkäyttöilmoituksiin pitäisi tehdä ne merkinnät. Siellä on syykoodit, että minkä vuoksi sitten tehdään joko kasvatus- tai avohakkuita, että onko siellä näitä kirjanpainajatuhoja tai onko jotain muuta. No sitten vähän tarkemmin tulee tietoa juurikäävistä. Juurikäävät on nimenomaan sekä kuusella että männyllä esiintyviä tämmöisiä lahottajasieniä. Ja oikeastaan ne leviää joko juuriyhteyksiä pitkin tai sitten itiöiden avulla. Ja leviäminen alkaa siinä vaiheessa, kun keskilämpötila nousee yli +5 asteen. Niin siinä kohtaa voidaan todeta, että nyt on se kantokäsittely sitten havupuuvaltaisissa metsissä tehtävä. Ja oikeastaan se loppuu vasta sitten, kun lämpötila on pysyvästi laskenut alle nollaan. Niin siinä vaiheessa juurikääpä ei leviä. Juuriyhteyksiä pitkin oikeastaan se leviää vain pienialaisesti, eli silloin voi tuommoisesta sairastuneesta kannosta esimerkiksi levitä viereisiin taimiin tai puiden välillä, mutta sitten näistä itiöiden kautta se voi levitä sitten teoriassa pitkiäkin matkoja. Mutta etenee verraten hitaasti siinä puussa. Välttämättä se ei näy. Jotkut sanoo, että pitäisi katsoa, että se vähän niin kuin turpoaa sieltä tyveltä, että siinä on merkki, että nyt on juurikääpä, mutta välttämättä se ei näy päälle päin. Se lahottaa nimenomaan sydänpuuta ja heikentää sitten puiden kuntoa, että monesti toimii vähän semmoisena alkusysäyksenä myös kuusikoissa näille kirjanpainajatuhoille, että jos siellä on juurikääpä levinnyt ja heikentänyt sitten puita, niin joo, ja tosiaan myös hakkuissa olisi tärkeää seurata sitä, että näitä korjuuvaurioita tulisi mahdollisimman vähän, eli
kaikista tehokkainta olisi se, että ajoitetaan hakkuut talvikaudelle, mutta käytännössä kun se ei ole mahdollista, niin kesäkaudella sitten myös huolehditaan, että ei tule niitä juurivaurioita tai sitten runkovaurioita, kun metsissä liikutaan, tai pyritään niitä minimoimaan. Et näistä sitten herkästi tämä juurikääpä leviää tuoreisiin ja terveisiin puihin. No, tässä on kuva. Meillä on 2 ainetta, millä näitä juurikantokäsittelyitä tehdään, urea tai sitten harmaa orvakka sieni, ja urea on se yleisempi, mitä käytetään, ja niissä on väriaine, jonka perusteella sitten voidaan seurata, että tosiaan tämä on onnistunut tämä kantokäsittely. Ja on tosiaan tämmöistä ennaltaehkäisevää näissä havupuuvaltaisissa metsissä. Joo, kirjanpainaja ja muut kuoriaiset. Kirjanpainaja on ihan meidän luontaista lajistoa, niitä on 2 lajia itse asiassa näitä kirjanpainajia. Ja kurittaa erityisesti nyt sitten ikääntyneitä kuusia, mutta sitten kun olosuhteet on hyvät, niin ne voi iskeytyä myös ihan terveisiin kasvuisiin kuusiinkin. Ja jos kirjanpainajia on paljon, niin alkaa nämä nestevirtaukset puissa heikkenemään ja katkeamaan kokonaan, ja puut yleensä kuolee sitten saman kasvukauden aikana. Ja valtakunnallisesti puustotuhot on ollut vuosittain tuommoista 4,5 ja 11 miljoonaa euron tasoa. Ja keskittyy tuonne kaakkoiseen, itäiseen, eteläiseen Suomeen. Tavataan Pohjois-Pohjanmaallakin jo yksittäisiä, mutta ei vielä mitään suuria hyönteistuhoalueita ole ollut siellä. No, se miten sitten kirjanpainajatuhoja tunnistetaan, niihin on olemassa tämmöinen tuhojen tunnistamisopaskin. Mä laitan sen sitten liitteeksi tuonne aineistoihin, mutta tässä on kuvakaappauksena esimerkki verkkokurssilta, missä kerrotaan, että siellä ensinnäkin on näitä tuulenkaatoja, joista hyönteiset ovat jo lähteneet eteenpäin. Ja niitä voi sitten löytyä näistä pystypuista jo. Tai sitten tosiaan, jos ollaan pitkällä syksyssä, niin ne talvehtii tuolla karikkeessa. Ja kirjanpainajalle alttiita alueita on yleensä tämmöiset vähän kuivat, karut alueet, joihin kuusta on istutettu. Onko sitten syynä, onko ne kivisiä vai kallioisia. Ja etelään aukeavien aukeiden reunakuuset on yleensä semmoisia, jotka sitten altistuu tähän helposti erilaisiin stresseihin ja voivat olla sitten kirjanpainajia tuhoille alttiita. On olemassa erilaisia seurantatyökaluja, millä näitä tuhoja voi ennakoida tai seurata. Perustuu metsänkäyttöilmoituksiin tai sitten kehitellään tällaisia ohjelmia, jotka pystyisivät tunnistamaan satelliittikuvalta esimerkiksi heikentyneet kuuset. Mutta niissä on vielä vähän näissä ohjelmissa pieniä haittapuolia, että ne ei ihan täysin vielä sovellu. Että kyllä se oikeastaan se kumisaapas on se paras seurantaväline ja ne askeleet sinne metsään. Että niitä tietysti voi hyödyntää niissä, että selvittää sieltä metsistä näitä mahdollisia riskipaikkoja, missä sitten voisi olettaa, että tämmöisiä tuhoja alkaa ilmaantua. Yksittäisistä puista, miten ne oireet näkyy, niin ne on pihkavuodot. Silloin kun on tuore iskeymä, niin on hyvin mahdollista nähdä myös näitä purukasoja siinä puun rungolla, mutta aika helposti ne siitä häviää. Että se ei ole pitkä havaintokausi niiden osalta. Ja tosiaan värimuutokset rungossa ja neulasissa on se yksi piirre sitten. Ja sitten pitäisi miettiä, että jos on yksittäisiä puita tai puuryhmiä, että mitä tehdään, että seurataanko vielä, että eteneekö tuho vai pitääkö sitten jo ruveta
harkitsemaan niitä hakkuuvaihtoehtoja. Nyt on parina kesänä ollut nähtävissä myös tällainen kuusen tähtikirjaaja, myös yleinen kaarnakuoriainen ja yleensä esiintyy hakkuutähteissä siellä oksistoissa ja latvuksissa ja energiakasoissa, mutta nyt myös lisääntyy tämmöisessä pieni läpimittaisessa puussa. Tuossa on nyt kuusiryhmä, jossa latvukset on kuivunut ja tässä on nimenomaan sitten tähtikirjaaja kyseessä. Ja nämäkin on semmoisia, että kun nuotusta heikkenee, niin onko se sitten kirjanpainaja, joka siihen seuraavaksi tulee tuonne tyvelle ja sitten kuuset on menetetty. Eli näissä nyt on vielä se ohje, että tarkkaan seurantaan, että miten nuotuosta etenee sitten. Tähän on nyt sitten muutaman viime vuoden osalta koostettu hyönteistuhon hakkuut Päijät- ja Kanta-Hämeessä. Ja huomataan, että trendi on ollut vähän nouseva. 2020 vuonna on ollut noin vajaa 100 hehtaaria, 59 metsänkäyttöilmoitusta. Ja sen jälkeen sitten metsänkäyttöilmoitusten määrä on noussut ja myös sitten hieman nuo hehtaarimäärät. 21 ja 22 vuodet oli molempina kesinä oli tämmöiset kuivuusjaksot, hellejaksot ja 23 kesää nyt vähän jännättiin, että mitä tapahtuu, että leviääkö nyt sitten kirjanpainajat todella massiivisesti tänne Hämeeseen, mutta nyt 23 kesä oli kuitenkin sitten vähän viileämpi se heinäkuu ja sateinen, niin nyt näyttää, että se ei ihan niin massiivisesti levinnyt, mutta kuitenkin kun nyt on seurattu ja edelleen seurataan, että tuleeko metsänkäyttöilmoituksissa näitä tuhokoodeja, niin jonkun verran sitä on tullut. Juurikääpäiset puut, niin on vähän, voisi sanoa, että tämmöinen tuplatauti sitten, että jos se on elävä kuusi, joka kaatuu tuolla metässä, niin ja siinä on tuore puuaines, niin kyllä siihen silloin ne kirjanpainajatkin helposti iskeytyy ja näistä lähtee vielä sitten se juurikääpäkin leviämään eteenpäin. Niin ne on vähän huonoja vaihtoehtoja. Joo, tuossa on kuva viime keväältä. Ollaan nimenomaan tämmöisen kallionpäällyskuusikon kohteella ja siinä nyt voidaan nähdä, että tästä ei ehkä ihan selviä, että onko se nyt sitten kirjanpainaja vai mikä täällä kuusessa on, että nuo reijät, mitä tuossa näkyy, niin ne on palokärki tai tikka tehnyt, mutta jotakinhan se on sieltä kaivannut. Ja tuossa nyt on vähän sitten se, että olisiko metsänomistajan pitänyt olla vähän aikaisemmin jo liikkeellä, eli nyt kun tuho siellä jo useammassa puussa jyllää, niin jos vuotta tai kahta aikaisemmin olisi alettu hakkuita tekemään, niin olisiko lopputulos ollut jo vähän parempi. Eli siinä vaiheessa, kun tämä kaarnakuoriainen iskee ihan niin kuin täydellä teholla tämmöisen päätehakkuun kypsään metsään, niin siinä aletaan sitten olla vähän jo myöhässä niiden torjuvien toimenpiteiden osalta, että sitten täytyy miettiä sitä, että onko nyt sitten päätehakkuu edessä seuraavaksi. Ja oikeastaan se, että se on aika lyhyt se aika siitä, kun on tuore kirjanpainajien iskeymä kuusikossa, että nämä sitten aikuistuu siellä kuoren välissä, että se on noin 4-6 viikkoon. Niin siinä vaiheessa pitäisi sitten olla hakkuut jo suunniteltuna ja toteutettuna ja vielä puutkin pois vietynä. Tässä on oikeastaan niin puun tuottajille suunnattuja hyviä metsänhoidon vinkkejä. Näissä on vähän samaa mun mielestä kuin siinä aikaisemmassa vinkkilistassa. Ehkä mä lisäisin tuonne, että hyödynnän nuo avoimet tietolähteet ja tietotyökalut. Eli metsänkäyttöilmoitukset löytyy nykyään ihan avoimesta palvelusta. Kasvukauden seuranta ja tietysti kirjanpainajakannan seuranta, jota nyt tehdään sitten Luonnonvarakeskuksen ja Metsäkeskuksen yhteistyönä.
ja niitä tietoja kerran kuussa julkaistaan, niin tämmöisiä kannattaa seurata, niin tietää, että miten sitten nämä erilaiset tuhot leviää tai onko tuhoriskejä olemassa. Ja aina kannattaa metsäammattilaisia haastaa sitten ja kysyä neuvoja, että mitä kannattaa tehdä sitten, jos se oma metsä alkaa näyttää jo vähän siltä, että onko järkeä kasvattaa vai mitä pitäisi tehdä. Okei. Sitten meillä on tämä Case Heinola, mikä oli mainittu tuossa ohjelmassakin. Me ollaan tässä HITU-hankkeessa tehty tämmöisiä pilottitarkasteluita nyt eri kyläkunnille. Kanta-Hämeessä on tehty 3 kappaletta ja täällä Päijät-Hämeessä on 2 kappaletta näitä pilottikohteita. Ja tämä Heinola Reuman takainen alue, tällä oli joku hieno lahjoitusmetsänimikin, mutta tosiaan suurimmaksi osaksi kaupungin omistamaa aluetta ja tärkeä tämmöinen virkistys- ja monikäyttömetsä sitten täällä kaupunkilaisille. Ja tähän tehtiin metsävaratiedon pohjalta ja toteutustietojen pohjalta ja haastattelujen pohjalta tämmöinen tarkastelu, missä etsittiin näitä niin sanottuja ilmastonmuutokselle kriittisiä rakennepiirteitä. Ja ensinnäkin siinä on metsänhoidollinen tila, onko siellä toteutettu hakkuu- ja hoitotoimenpiteitä, onko niin sanottuja rästejä. Sitten on puulajivalinta kasvupaikan ominaisuuksien mukaan, reunametsiköiden elinvoimaisuuden edellytysten arviointi ja tämmöinen kuusivaltaisuus. Tutkittiin myös tämmöistä monimuotoisuuden huomioimista, onko esimerkiksi metsälakikohteita tai jotain muuta, ja metsätuhojen seurantaa. Ja nyt tietysti kun tämä on tämmöinen alue, missä on paljon siellä menee näitä reitistöjä ja muuta, niin myös sitten niiden varsille tehtiin tämmöinen puskurointi, 20 metriä taisi olla leveys molemmin puolin ja niistä tutkittiin, että minkälaista puustoa niiden reittien varsilla on ja samoin nuotiopaikkojen osalta sitten ja laavujen osalta pyrittiin tarkastelemaan tämmöistä metsäpaloalttiutta. Ja sitten asukkaita ja käyttäjiä haastattelemalla sitten tuotiin tämmöiset metsätuhon havainnot vielä tänne kartalle. Ja vasemmalla puolella nyt sitten näkyy näitä meidän paikkatietoaineistoihin tehtyjä rajauksia. Siinä on Karumaan kuusikot on tuommoisella ruskealla. Ja sitten hyönteis- ja myrskytuhoriskin kuusikoita on vielä siihen laitettu lisäksi, eli tämän näköisiä kohteita. Reitistöt näkyy nyt sitten, siinä on sinistä ja punaista ja vihreää käytetty niissä väreinä. Ja oikealla puolella on sitten pistehavainnot liittyy näihin haastattelutuloksiin, eli siellä on metsäpaloalue pieni ollut ja sitten missä on havaittu kuolleita puita, niin on laitettu kartalle. Ja hyönteistuhon hakkuita siellä on tehty, eli ne on metsänkäyttöilmoitusten pohjalta. Ja sitten on reitistöjen varsille tämmöinen varttunut metsä, eli mitä siellä on, niin niitä haettu ja tuossa nuo kodat ja laavut ja niiden ympärille tämmöiset mahdolliset metsäpaloriskialueet. Ja yksi tietysti tarkistettiin myös nämä hakkuupinta-alat viimeisen 5 vuoden ajalta, mitä siellä on tehty. Tuossa on nyt kaikki hakkuutavat ja noin 320 hehtaaria oli metsänkäyttöilmoitusten mukaan ja tuhokoodi oli noin 7 hehtaarilla. Että mitään isoja aloja siellä nyt ei sitten ainakaan vielä yhtenäisiä isoja aloja sitten ole. Ja nämä oli nimenomaan nyt kumpikin kirjanpainaja tuhoja, minkä pohjalta on hakkuita tehty. No, me on tehty tämä vähän monipuolisesti. Tässä on käytetty myös tekoälyä. Metsänhoitoyhdistys Päijät-Häme on toteuttanut. Tässä oli 5 vuoden ajalta nyt sitten satelliittitarkastelujen pohjalta tämmöisiä heikentyneitä kuusia katseltu ja ne on sitten tuotettu
tuotettu paikkatietoaineistolla tänne kartalle. Mä nyt tuohon otin vuoden 2019 ja 2023 ja täällä näkyy punaisella on ollut sitten heikentyneitä kuusimetsiä ja tosiaan riskialueita. Mitä on nyt sitten käynyt metsänhoitoyhdistyksen toimihenkilö myös maastossa tarkastamassa. Eli tämä on se yksi keino, millä tulevaisuudessa varmaan voidaan myös sitten tämmöisiä riskialueita kartoittaa lähempää maastotarkastelua varten. Ja tosiaan sitten vähän perinteisempää karttaa, eli siellä on tehty tämmöinen kattava maastotarkastelu nyt syksyn ja alkutalven aikana ja vähän on lisää kohteita, että siellä on kuolleita kuusia, löytyy näiden reittien varsilta ja sitten on kuolleita koivuja ja kuolleita mäntyjä. Ja tässä tietysti sen tarkastelun yksi puoli on se, että nämä reitistöt olisi myös turvallisia käyttää, eli niiden reittien välittömässä läheisyydessä nyt ei olisi hirveän lahoja pystypuita, jotka sitten myrskyjen aikana voi sinne reitistölle kaatua. Ja me järjestettiin täällä tämmöinen metsätuhon retkeilykin. Käytiin vähän paikan päällä katsomassa sitten näitä kohteita ja haastateltiin sitten alueen käyttäjiä, että mitä he on mieltä ja nyt sitten tämän suhteen, että kun vähän riskejä sieltä kaiveltiin. Ja tuossa on nyt muutamia kuviakin sitten. Voisi sanoa, että nämä on aika tyypillisiä kirjanpainajakohteita, eli tuossa näkyy, että se on vähän kallion päällä toi kuusikko, on jo vanhaa puusta ja oikealla puolella, jos lähdetään täältä vasemmalta, niin oikealla puolella on aavaa, siinä on taimikko takana, niin reunapuut on selkeästi kärsineitä jo ja reitti menee tuolla näkyy merkintöjä, niin siinä täytyy pohtia tulevaisuudessa, että mitä näille sitten tehdään. Ja oikeastaan se yleisvaikutelma oli, että nämä tämmöiset kuolleet puut ja riskipuut, niin ne on yleensä kuusia ja ne on yleensä näillä mäen päällä niin sanotusti, että kun on ollut vähän kuivempaa olosuhdetta, niin sitten siinä on tullut tämmöisiä stressireaktioita ja sieltä sitten kirjanpainaja esimerkiksi on päässyt sinne iskeytymään. Ja täällä näkyy, että sitten on jonkun verran reagoitukin näihin, eli on tehty hakkuuta sitten ja tuolla, missä on poistettu riskipuita. Ja vähän vastaavaa, että tämmöisiä yksittäisiä puita ja pieniä puuryhmiä löytyy sitten alueelta. Että joka paikastahan noita tuommoisia ei tietysti kannata poistaa, että ne on hyviä sen monimuotoisuuden kannalta nämä lahopuut, mutta sitten jos tosiaan alkaa näiden reitistöjen varrella enempi olemaan, niin täytyy miettiä sitäkin. Ja sitten yksi, mikä taitaa olla valitettavan yleistä, niin tämmöisten nuotiopaikkojen laavojen ympäristössä, niin huomataan, että varsinkin jos on koivuja, niin sieltä kyllä sitten tuohet löytyy sytöksi aika helposti. Ja tässä itse asiassa taitaa olla vähän, että on kaiveltu tervasta tuolta männyn tyveeltä tuohon nuotioon syttöpuuksi, niin nämä on semmoisia vähän harmillisia tilanteita, joista sitten voi pitkänkin ajan kuluttua tulla seurauksena se, että noi kaatuu noi puut sopivalla myrskyllä sitten tuonne laavun päälle. No niin, siinä oli oikeastaan minun esitys, missä käytiin nyt vähän läpi näitä kirjanpainajatuhoja, juurikääpää ja sitten tätä Heinolan Reuman takaisen alueen nyt sitten kartoituksia, että näistä tullaan tekemään semmoinen Arkkis Online-pohjainen esitys näistä havainnoista ja sitten tietysti me käydään Heinolan kaupungin edustajien kanssa vähän läpi sitä. Heillä on tietysti omat suunnitelmat, että miten näitä metsiä hoidetaan, mutta että mitä havaintoja on löydetty ja kannattaako niihin sitten reagoida nyt vai sitten tulevaisuudessa. Niin tämän tyyppistä. Ja tuohon viimeiseksi diaksi mä laitan teille näkyviin. Meillä on tulossa hankkeessa tämmöinen loppuseminaari, ilmastonmuutokseen varautuminen maaseudulla ja metsissä. Ja siellä
tämmöisen asiantuntijapuheenvuoron pitää sitten Mari Pantsar ja on vähän muitakin esiintyjiä. Näin. Tuonne nakkaa vielä linkin keskusteluun. No niin, minun osalta esitykset oli tässä. Ja ehkä suunnilleen jopa aikataulussakin pysyin. Eli nyt olisi sitten keskustelulle ja kysymyksille